Minä olen tosi kuuluisa. Tämä on mahtava juttu. Minusta tätä on kuviot. Tämä on ihanaa. Yeah. Miksi minä en voi olla niin kuuluisa? Tämä on epäreilua. Minäkinhän olen karjuva ja ylväs. Tämä on niin epäreilua. Hei, nyt taisin keksiä idean. Tuumasta toimeen. Hoi. Huomenta kaikki. Ahoi. Hei, missä tiikeri on? Voi ei, mihin se on mennyt? Apua, mihin se on mennyt? Ei mitään hajua. En minäkään tiedä. Meidän pitää lähteä etsimään, missä tiikeri on. Missäköhän? Mitä? Olemmeko me lumimaassa? Taisimme mennä väärään lentokoneeseen. Mitä me nyt teemme? En tiedä. Se oli ihan väärä lentokone. Nyt olemme lumimaassa, vaikka meidän piti mennä johonkin Pariisiin. Voi ei, me emme pääse tältä koskaan pois. Hei, muistatteko? Vanha ystävämme Pingviinikin oli joutunut tänne. Ja hänkin on kadonnut jo vuosia sitten tänne lumimaahan. Voi ei. Kaipa hänkin on täällä. Hei, kuuletteko jotain ääntä? Meidän pitää lähteä. Pitää vain nyt lähteä. Hei! Odottakaa minua! Pingviini! Sinäkin olet täällä! Oi! Mahtavaa! Minäkin jouduin tänne. Olin kadonnut monia vuosia. Hirveää. Mutta nyt onneksi olet turvassa. Mutta meidän pitää vain etsiä tiikeri. Hän on vielä hukassa. Niin. Hei, kuuletteko jotain ääntä? Jotain ääntä kyllä kuuluu. Katsokaa! Mikä tuolta tulee? Moi kaverit! Ai moi! Moi! Sinäkin olet löytynyt. Joo, mutta nyt on pakko lähteä jo kotiin. En jaksa enää yhtään tätä kylmyyttä. Kotiin! Miten ihmeessä sen tiikeri napattiin? Yhdellä joku nappasi minut. Minä kutsuin niitä nappajat, kun olin niin kateellinen sinulle. Karhu! Anteeksi.
Voi voi. Mutta onneksi kaikki on nyt hyvin. Jee! Ja minä olen kotona. Niin.